Pohjoismaakassa, missä kun sanoit, että se olisi vuotanut.
Suotat jo kolme talua siellä sillä. Se on Pohjois-Harkin. Pohjois-Haakas. Joo. Mä yritin jo 73 vuotta. Niin on. Vesko on vaan vähän vanhemmista. Joo. Vähän eihän se tulee, perkele. Sekin vaihtelee, se on ennen ollut maaliskuun puolella, vaan nyt se on just se huhtikuun alakupäivinä ollut. Joo. No, se on. Kerran vuotessa se on pääsiäinen. Niin, no. Ja se juhannus on perkele joka vuosi. Ostatko mämmiä? Enpä taida, kun en pahempi tykkää. Minkä takia? Ei. No, mulla tulee aina lapsuus vielä. Oli siellä pikkupuokana tuolla. Savussa. Niin, rannussa kävi kalassa. Ja lehmiä oli pihalla. Tai siinä. Rannassa tultiin ylös, mä aina kuulinkin siihen perkeleen lehmanpaskuun saaneen. Niin mulla tulee se mämmi vielä siitä lehmanpaskusta saaneen. Se oli ihan samanlaista kuin se lehmanpaska perkele. Mä aina kuulinkin siihen perkeleen lehmanpaskuun. Onko mämmi vasta paremmin? No, en tiedä. Tätä on vähän sokeria päällä ja kermaa. Joo. Sehän on. Pöydyttää sitä. Eikö ne ortodoksit syö sitä paskaa vai mitä? Joo, no, ei tiedä mitä niissä voi saada. Niitä en ole maistellut. Mun pitäisi kesäkuussa mennä naimisiin. Naimisiin? Niin. Ja mun tyttökaveri sanoi, että se on mennyt. Niin. Se asuu Oulussa. Joo. Porvossa pitäisi mennä naimisiin 7. Porvoon kirkko. Tai siellä Porvoossa, niin. Joo. Se on sinne tilanne, kun siellä pitäisi mennä naimisiin. Kuulee niiden lasten kanssa sinne. Joo. 4 vuotta vanhoja mukuun. Niin. Tyttö ja poika. Joo. No ne on kyllä minun. Joo. No, kyllä minun lapsi. Ja nyt se odottaa perkele 2 lisää saa. Voi vittu. Mä Heikille puhun tuossa, niin Heikki sanoi, että se turhaan rippikoulua on käynnissä. Niin. No, kyllähän me tuossa koetettiin porukalla sinua opetettiin. Niin. Opetettiin niin. Ja turhaan on rippikoulua käynnissä. Siinä meni. No niin, väli hopia tuli siihen. Ole. Ajetaan eteen, niin veli hopia saa ottaa tuossa. Tästä käännetään. Meijä kettä haluaa. No eikä siellä ketään perä. No se hiski hyökkäsi. Se ei onnistu, perkelee tätä päässä ulos, saatana. Kaikki ruokat. No ei oo kaikki, kun otat siitä vaan omat. Ei, ja sitten se muovikassi, missä ne. Mitä mä? Niin. Joo, millä puolella. No niin. No niin, morjes. Morjes.